Pääministeri Orpo, totesitte tänään täällä kyselytunnilla, ”ei Suomessa ole mitään äärioikeistoa tai laitaoikeistoa”. Olen kanssanne eri mieltä. Suojelupoliisi kertoi vuonna 2021, että äärioikeistolaisen terrorin uhka oli voimistunut Suomessa. Laitaoikeisto saa voimaa silloin, kun muut lähtevät pelosta mielistelemään näiden radikaalien kansallismielisten ryhmien näkemyksiä. Kysynkin, miten te, arvon pääministeri ja arvon hallitus, osaltanne vaikutatte siihen, ettei Suomessa minkäänlaiset äärioikeistolaiset tai laitaoikeistolaiset voimat kykene horjuttamaan oikeusvaltiotamme tai suomalaisten oikeuksia, ja miten te pyritte osaltanne EU-tasolla valtiona vaikuttamaan, jos laitaoikeisto Euroopassa nousee? Arvoisa puhemies, parempi heti korjata nämä epätarkkuudet puheenvuorossa ja todeta, että tarkoitin nimenomaan tätä salia, suomalaisia eduskuntapuolueita, ja se on erinomainen asia. Tältä ei ääriliikkeitä löydy. Meidän yhteinen tehtävämme on pitää Suomi hyvinvoivana, tasa-arvoisena maana. Meillä on varmaan erilaisia näkemyksiä, mikä on se keinovalikoima, mitä siihen päästään, mutta se, että Suomessa saa hyvän koulutuksen ja hyvät elämän edellytykset, se on parasta lääkettä torjua äärioikeistoa tai äärivasemmistoa. Suojelupoliisiarvioiden mukaan meillä on molempia, ja monesti näitä vielä yhdistää yllätys, yllätys, Venäjä, mielisyys ja putinismi. Tehdään yhdessä töitä, että Suomi pysyy maltillisena, demokraattisena, vapaana maana. Ja viimeinen lisäkysymys tähän aiheeseen liittyen, edustaja Guzenina, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tämä Italian toiminta on herättänyt kyllä paljon keskustelua täällä Suomessa ja myöskin muualla Euroopassa. Kun puhutaan Italian hallituksesta, puhutaan hallituksesta, joka on heikentänyt todellakin naisten oikeuksia, joka on tehnyt hyvin kyseenalaisia oikeusvaltion rakenteita uhkaavia avauksia. Puhutaan hallituksesta, joka on erottamassa juridisesti sateenkaariperheiden lapset toisesta vanhemmastaan. Hyvin vakavia asioita, jotka vaikuttavat suoraan tavallisten ihmisten arkeen. Teidän puolueestanne jotkut edustajat ovat jo ehtineet ilmoittamaan, että irtisanoutuvat, mikäli tulevat valituksi MEPiksi, yhteistyöstä Italian Melonin puolueen kanssa. Ja nyt haluaisin teiltä myöskin selkeän vastauksen tähän. Ajaako teidän puolueenne monella rattaalla vai onko teillä myöskin selkeä näkemys samalla tavalla kuin näillä muutamilla teidän meppiehdokkaillanne? Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kokenut edustaja varmasti tietää, että tämä on hallituksen ja puolueiden kyselytunti. Mutta kuitenkin niin tehdään vielä kerran selväksi se, että sen tyyppiset politiikkatoimet, johon viittaatte, niin emme mitenkään hyväksy niitä. Eivät ole oikeusvaltioperiaatteen tai tasa-arvoisen vapaa-yhteiskunnan periaatteiden mukaisia, emme hyväksy. Sen sijaan hallitus toimii hallitusten välisesti. Meidän täytyy löytää yksimielisiä päätöksiä niin ministerineuvostoissa kuin EU-huippukokouksessa, ja se edellyttää sen, että pitää pystyä keskustelemaan kaikkien maiden kollegoiden ja päämiesten naisten kanssa ja löytää ratkaisuja. Niin meidän täytyy toimia, jotta Eurooppa saa päätöksiä aikaan ja jotta siinä samassa Suomen etuakin saadaan hoidettua. Kiitoksia. Tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty.